huomenta Somerolta. Mä lähdin eilen duuniviikon jälkeen pakulla jonnekin yöksi, tai oli ajatus mennä tuonne Hiidenveden rannalle yhteen paikkaan, mutta se on semmoinen pieni rantamesta, missä ei oikeastaan ole tilaa kuin yhdelle autolle. Se on hylätty uimaranta. Ja siinä oli sitten vähän silleen niin kuin sivussa, että siihen kyllä mahtui, mutta ei ollut kiva olla. Ne oli joku henkilöauto parkissa ja Hiidenvesi, kun on tuommoinen aika niin kuin mökkien ympäröimä järvi, niin mä ajattelin, että siellä varmaan joku mökkiläinen on lähtenyt siitä veneellä sinne, koska siinä on säilytyksessä tuommoisia pieniä soutuja, pieniä moottorveneitä ja soutuveneitä. Ja sitten mä mietin, että jos se jää siihen koko, tai on siinä yötä se auto, niin siinä ei kyllä kiva sitten olla. Periaatteessa siinä oli mun takapuskurista sen takapuskuriin tuommoinen 2 metriä matkaa, niin ei ole mikään niin kuin semmoinen idyllisin paikka. Ja lähdin katsoa seuraavaa paikkaa sitten tuosta Lohjalta, Park for Nightista. Katoin tällaisen mestan ja siinä luki, että tosi syrjäinen paikka jonkun luontopolon alussa. Ja ei se nyt kauhean syrjäinen ollut ja aika niin kuin raffi mesta, niin en jäänyt siihenkään. Ja sitten ajattelin, että hitto, että nyt tässä kun ollaan kerran ajo päällä, niin ajellaan tuonne Somerolle, Isovalkeelle. Että siinä nyt ainakin, vaikka siellä joku olisi, niin sinne nyt mahtuu sitten. Siinä on kuitenkin useammalle autolle tilaa. Ja ajoin sinne ja siellä oli sitten yksi matkailuauto parkkeerattuna. Ja mä mietin, että hitto, että kun mä halusin kuvata, niin jotenkin on kivempi olla rauhassa. Ja tänne siis tulee tänne, tai sinne Isovalkeelle, myös tämmöisiä hyvin juurakkoisia ja kivisiä, kapeita metsäautoteitä, josta itse asiassa mä tulin sinne, vähän oikein oikasin, ja sitten mä lähdin ajaa takaisinpäin, mä katsoin, siinä on joku semmoinen pisto, mihin mä pääsen sitten yöksi, koska siinä nyt ei ole liikennettä. Ja kuinka ollakaan, löysin täydellisen paikan. Pieni järvi, en tiedä järven nimeä, tuossa nyt on muutama mökki tuolla rannoilla, ja siellä oli eilen valot kyllä niissä päällä, että tai en tiedä, onko ihan kuule talokin. Mutta joka tapauksessa oikein mukava paikka. Ja tähän ei oikein pääse millään muulla kuin henkilöauton kokoisella autolla tai sitten tämmöisellä hyvin pienellä pakulla. Tuo on aika kaponen toi ränni tänne ja siinä on vähän kaatunutta puuta, jonka alta pitää mennä. Ja sen sellaista, niin sitten ei kovin iso autolla pääse. Mutta minä pääsin ja oikein mukavaa ollut tässä. Illan otin iisisti, tein raamenkeittoa. Otin dronella muutamia kuvia. Ja ei muuta. Täällä netti kuuluu tosi huonosti tällä seudulla. Mulla on tommonen mobiilimokkula ja siinä lisäantenni, että saa laitettua sijaintitiedot jollekin henkilölle, että joku tietää, missä mä liikun. Niin. Mutta sillä nyt pääsee auttavasti saa yhteyttä, niin sehän riittää meille. Mä oon tässä viime aikoina inspiroitunut tuosta niinku kokkaamista. On vähän ollut väliä ruoanlaitossa ja mä ajattelin, että nyt kokataan jotain. Ja mä laitoin itse asiassa kyselynkin tonne YouTuben näihin yhteisöpostauksiin ja sinne tuli muutamia hyviä ehdotuksia. Varmasti kaikkia niitä tullaan tekemään. Ja esimerkiksi sitä aasialaista, meillä en testasi itsekseni niin semmoista raamenkeittoa ja tuli oikein hyvää, hyvin helpolla. Mutta tehdään aamiaista tänään. Tehdään vähän semmoinen niinku hienompi aamiainen. Mä en ole koskaan kaasukeittimellä autossa tehnyt esimerkiksi uppomunaa. Nyt mä ajattelin testaa sellainen. Eli tehdään semmoinen hyvin klassinen hipsteri aamiainen. Eli hyvä tuommoinen levainleipä, siihen vähän tuorejuustoa. Rapsakka pekoni, avokaado, uppomuna, sitten pikkasen limemajoneesia ja noita seesamisiemeniä. Katsotaan mitä tulee. Kiitos kun olet tullut videon pariin. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin arvostaisin kovasti jos sen tekisit. Ruvetaan kokkailemaan. Jeba, eli lähdetään rakentelemaan. Aloitetaan sille, että pannaan pekonit tuohon tulille.
kylmälle pannulle, miedolle, lämmölle. Ja sitten pahdetaan leipä. Senhän ei tarvitse siis olla mitenkään lämmin silloin, kun sitä lähdetään kasaamaan. Ja tässä on silleen, olisi hyvä, että olisi aika laadukas leipä, niin se maistuu paremmalta. Mulla on tämmönen artesaanileipä nyt tällä kertaa. Ihan törkeen kallis, mutta saa sit luvan olla kans hyvä. Kantapala syödään seuraavalla kerralla ja tuosta lähtee meillä leipä. Ja pannaan se paahtumaan. Kevyt paahto vaan, ei tarvi mitään kummallista. Vähän saa rapsakkuutta siihen. Niin. Se olisi tärkeintä. Leipä rupeaa olemaan valmis. Se saa tulla tuohon sivuun. Pekonit voidaan heittää ympäri. Ja saa tulla tähän leipään tosi rapsakaksi. Eli ottaa aikansa ennen kuin on valmista. Ja nimenomaan miedon lämmöllä, että toi pekonin rasva ei pala, vaan sulaa. Se on niinku se idea. Jotkut saattavat muistaa, että tästä on aikaisemminkin ollut puhetta. Mutta nyt sitten alkaa se jännittävin vaihe, eli uppomunan tekeminen. Otamme kattilan. Laitamme sinne hyvän satsin vettä. Sitten tässä on kaksi koulukuntaa. Nauhoittaako kamera? Nauhoittaa. Kaksi koulukuntaa. Jamie Oliver sanoo, että ei tarvi laittaa etikkaa. Henkka Aleen sanoo, että laita etikkaa. Mä uskon tässä Henkka Aleenia, vaikka Jamie Oliver on syyllinen siihen, että on innostunut ruokakuvaamisesta ja ruoan kanssa touhuumisesta yleensä. Mutta Henkka Aleen taas on hyvin suuri inspiraation lähde, niin uskotaan häntä tässä. Ja kirous etikkaa. Sitten lyödään pata tulille, jos tää syttyy enää. Lähti. Vastusteli. Kattila kiehumaa. Ja sitten alkaa jännitys. Idea on siis, että tehdään tuohon pyörre ja siinä pyörteen keskelle pudotetaan sitten, tai rikotaan kananmuna ja sisus valutetaan sitten sinne. Saas nähdä, kuin meidän tässä sitten käy. Ja sitten keitellään sen aikaa, että on valmis. Vähän riippuu kananmunasta, mutta ehkä on semmoinen 5 minuuttia. Mutta tänne hyvä pyörre. Noin. Ja sitten sinne lähti. Sillä välin kun uppomuna tekeytyy, niin valmistellaan tuo leipä, tuore juustoa. Avokaado. Pitäisi olla syöntikypsä. Toivottavasti myös on. Näyttää ihan hyvältä. Kiehuu vähän lujaa toi kananmuna. Siinä on avokaado.
avokaadon päälle lime, jalapeno lime majoneesi, ihan pieni. Noin. Sitten odotellaan kananmunaa. Itse asiassa voidaan, pekonit olisi voinut laittaa ton avokaadon alle, mutta nyt ne jäi tuohon. Tulee päälle, mutta ne tulee siihen. Sitten on kananmuna ollut noin 5 minuuttia tuossa kiehumassa. Jännityksellä odotamme. Tämä pitäisi lähteä valuun täältä, kun tän leikkaa. Lähteensä. Se on täydellinen. Se on kuulkaa täydellinen uppomuna. Siihen me laitetaan vielä pieni musta pippuri. Sitten vähän tällaisia versoja. Ai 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 ai. Kattokaa. Kattokaa. Se on kuulkaa glamping-leipä viimeisen päälle. Te oikeastaan jäljellä jää muu kuin ottaa pieni maistiaine. Seesamin siemenet jäi. Nyt on nekin siinä. Se oli eka kerta, kun teen uppomunan kaasukeittimellä. Suolaa mä en tohon itse asiassa laittanut. Eikä oikeastaan tarvitse tuossa. Majoneesissa on vähän suolaa ja tuossa pekonissa suolaa, niin se oikeastaan riittää. Mutta näköjään se onnistuu ihan näppärästi kaasukeittimellä myös. Miksi se onnistuisi? Ja tämmöisillä retkikattiloilla, koska on tosi ohut pohjaisia sille, aika herkkiä tulee lämmönsäätelylle versus semmoinen paksupohjainen teräskattila. Niin tai siis teräskattilahan tämäkin on, mutta siinä on ohut pohja. Niin hyvin onnistu. Ja tässä on ehkä se pointti, mitä mä oon monesti sanonut, että tällä kun on reissussa, niin ei tarvi syödä huonommin kuin söisi kotona tai vaikka ravintolassa. Täällä on kuitenkin niin kuin aikaa, kun on luonnossa. Täällä ei saa olla kiire, täällä pitää olla aikaa. Niin voi ihan rauhassa kokkailla, tehdä juttuja. Ja harvoin sitä kotonakaan enempää käyttää kuin 2 esimerkiksi liekkiä yhtä aikaa. Niin tässä kun on 2-liekkinen kaasukeitin, niin tällä syntyy oikeastaan mitä vaan. Ja kunhan vaan tekee. Ei tarvi niinku tehdä mitään bussiruokaa täällä, vaan voi nauttia erittäin hyvästä ruoasta erittäin hyvissä maisemissa. Mikä sen parempaa? Ja kaikkihan sen tietää, että ruoka maistuu paremmalta tälleen retkiolosuhteissa. Se rupeaa olemaan aika meikäläiset tiskata, laittaa auto kasaan ja lähteä tonne motocross-hommiin tälle päivälle. Se on niinku päivän agenda. Mennään vähän kopterilla kuvaamaan rossiajamista. Ja jos sieltä tulee jotain onnistunutta matskua, me paan tähän perään vielä, että älkää lopettako katsomista. Mutta joo, tämmönen kokkailuvideo. Kiva, kun tulit kattoo. Ja seuraava video tulee sitten seuraavalla kerralla ja pitää sisällään uudenlaisia aiheita, kenties. Mutta varmaan kokataan taas. Ehkä tehdään sitten jotain aasialaista. Nuudelikeitto tai mikä raamen hienommalta nimeltään. Niin jotain sellaista voisi vaikka duunaa seuraavaksi. Mutta hei, kiitos ja nähdään seuraavan videon parissa. Toivon mukaan sitä ennen nähdä tien päällä. Moro!